Yksi Jumala ja elämän tarkoitus. Kuvittele rivi raskaita kiviä, jotka nojaa toisiaan vasten. Jos jokainen kivi nojaa takanaan olevaan, ja sen takana oleva nojaa taas toiseen, kaikki kivet kaatuvat. Jotta ne pysyisivät pystyssä, jonkin on oltava jonon päässä, joka ei nojaa mihinkään. Jonkin tarpeeksi voimakkaan pitämään kaiken pystyssä, jonkin, joka seisoo itsestään ja ei ole riippuvainen mistään muusta. Kaikki maailmankaikkeudessa on kuin nuo kivet. Aivan kuten jokainen kivi nojaa muihin kiviin pysyäkseen pystyssä, kaikki maailmankaikkeudessa tarvitsee monia muita asioita ollakseen olemassa. Sinä olet riippuvainen ilmasta, vedestä ja ruoasta. Ruoka on riippuvainen maasta, sateesta ja auringosta. Aurinko on riippuvainen fysiikan laista. Minne tahansa katsotkin, yksi asia on riippuvainen monista muista asioista. Tiede kuvailee näitä yhteyksiä hyvin. Se kertoo meille, kuinka yksi asia on riippuvainen toisesta, mutta se ei selitä, miksi koko kivirivi seisoo pystyssä ylipäätään. Se ei vastaa kysymykseen, mikä on tarpeeksi voimakas kannattelemaan kaikkea. Ymmärtääksemme sen, meidän on katsottava toisistaan riippuvaisten asioiden ketjua pidemmälle. On oltava olemassa olento, joka kannattelee kaikkea, mutta ei nojaa mihinkään eikä ole riippuvainen mistään muusta. Tuo olento, joka kannattelee kaikkia asioita, mutta jota mikään muu ei kannattele, on se, jota kutsumme nimellä kaikkivaltias Jumala,